tähän joku. Mä en ole tässä mitään muuta kuin tää Evil Wand. Push laittaa siihen. Let's try push it real good. Nyt minä tajusin, mun pitää saattaa luretettua tuohon. You find a sack of coal.
go next? Let's go to the tree. Let's put a sack of gold in the train. Oven. There is the lever. Or push. Lever is jammed. Do I push this lever if it's jammed? Se pitää tehdä. Sytytte tuli. Joku minkä. No. Tietenkin. Katsotaan nyt ihan pelkällä. Dumb me. Here we go.
okay, we are saved.